se on kuule ihmiset, hyvää isänpäivää kaikille iseille sinne ympäri Suomea. Täällä ollaan kuule, siellä on ja siellä on. Tähän ilman näitä kavereita, niin minäkään isänpäivää en tietäisi, että semmosia sitä on tuossa pari vuoden aikana tupsahtanut tänne maailmaan ja niin. Siellä sitä mietellään ja kakut, kakkua vähän syöttiin ja mitäs me emme syöttiin? Kakkua! Kakkako? Kakka. Onko? Kakkako? Onko kakka hossa? Mikä? Isi. Isikö siellä on? Niinpä näyttää olevan. Hei. Kuka se tuo toinen kaveri tuolla on? Kukas tämä on? Hei. Kukas tämä on? Riiva. Kuka se on? Kuka se on? Onko se Eevi, mikä se siinä on? Riikku. Mikä? Auto. Autoko? Auto. Suora. Ja täällä on sitten tämä Elja, mikä se siinä? Mitä? Kuka? Kissako? Niin on. Kuti. Ootko sinä piirellyt tuossa? Ootko vähän piirellyt? Sä oot käyjän piirellyt tuossa. Älä! Piiritkö sinä isänpäivän kortin? Joo. Niin täällä sitä tosiaan vietellään ja niin. Kiirettä riittää, Elja, millähän ei vielä jalat ota alle, mutta melekki. Kohta ne ottaa alle, niin sitten sitä mennään kuule hirveetä kyytiä. Ja tosiaan eilenhän sieltä sitten ihmiset, niin Julius Jupiteri palasi niinku kuvioihin. 2014 Julius Jupiteri oli ensimmäisen kerran videolla ja eilen se sitten putkahti uudestaan esiin ja niin kuin minä sanoin, että minä tein kaikenlaista kaikille vähän jotta, niin nyt ollaan niinku palattu. Mulla on nyt niinku teemana ollut, että minähän jonkun aikaa tässä kuvasin niinku toisesta kulmasta. Nythän minä aloin kuvaamaan niinku tästä, että minä kuvaan niinku itteeni koko ajan. Että minun nuoma näkyy, että näette minun ilmeet, kun minä puhuin ja kaiken. Niin minä olen tehnyt tämän ihan mulla on ihan tarkoitus ollut, että minä jonkun aikaa kuvasin näin, koska sitä tyyliä pitää muuttaa. Mutta se, mistä tämä kanava on syntynyt, muistakkepa se Tarinurkka vitosesta, Julius Jupitereista, massamiehistä, kaikista näistä hahmoista ja näin, niin nyt minä tein sen käännöksen. Nyt palataan sinne alakkuun. Mistä tämä kanava on syntynyt? Nyt palataan sinne alakkuun tästä. Tai me ollaan jo pikkuhiljaa palattu, mutta aikaisemmissa videossa. Ja mikä on tärkeä, niin näyttökerrat videossa, tykkäykset ja nämä. Ne ei valehtele. Eli jos minä kuvasin tässä tavallisen blogiin, niin kuin tämäkin blogi, niin tämä ei kerää yhtä paljon tykkäyksiä, että voi kerää, kun esimerkiksi tässä olisi Julius Jupiter. Tämä on fakta. Ne ei valehtele. Näyttökerrat ja tykkäykset. Nämä kertovat totuuden, mistä tykätään ja mistä ei. Niin siksi minä olen palannut vähän sinne alakujuurille, koska pohjimmiltahan minä olen sieltä sydämestäni. Niin minä olen se viihdetubettaja. Minä olen se ihminen ollut koko ikäni kouluajoista lähtien, joka viihdyttää ihmisiä sen luokan pelle. Ja mulla on kaikenlaisia hahmoja, mitä minä esitän. Ja minä en ole missä videossa, humalassa, huumeessa, lääkkeessä tai missäkään muussakaan aineessa, koska ne on viihdettä ja ne on viihdettä ja
performansseja. Performansseja ja esityksiä. Me miskä niitä nyt kukki kuhtuu näytelmistä, mitä taas. Ja tuota... Näyte homma etenee. Nyt alkaa teemaviikot. Kuka hahmo tulee seuraava, sitä ei tiedä, tuleeko uusi hahmo, vanha hahmo. Mutta silti, siitä huolimatta, niin oli miten oli. Kalastus on sitten erikseen, siitä en nyt puhuta. Sitä tullaan aina sitä kalastusta tullaan olemaan siellä minun kanavalla. Haluaa sitä joku tai ei, mutta sitten tämä muu blogipuoli. Niin siihen tullaan pieniä muutoksia. Tiedän vähän erilaista kontenttia nyt. Kontenttia, vaan miskä sitä kutsuttankin. Vähän just sitä alakopean tyyli kontenttia tulen tekemään. Ja näin se homma etenee. Ja sitä saa mitään tilaa. Voisiko näin sanoa? Sitä saa mitään tilaa. Että mä vähän niinku... Puolitoista vuotta, ehkä pari vuotta nyt on, melkein 2 vuotta, niin minä olen tehnyt semmoista tasapaksua juttua, kontenttia. Ja nyt siihen tulee muutos. Nyt siihen tulee muutos ihmisille. Nyt rupeaa tulemaan matskua. Tai ei se ei sinä sen kummasempaa. Mutta myöpä ruvetaan teillä jatkamaan. Mitä? Mitä sinä sanoit? Sinä oot siellä... Joo. Myö ruvetaan teillä jatkamaan. Isänpäivä touhuja ja... Vaimo lähti tuossa hevosen siirtämään aamussa. Hevosen siirtämään tuohon lähemmälle tallille, niin jossain vaiheessa niin meikä pistää kunnon performanssi hevosen selästä, että vähän semmoista Game of Thrones -teemaa tulee sitten. Näin pois, mutta ei sitä sen enempää, katsotaan sitten lähempänä. Mutta tärkeä on se, niin kuin minä olen sanonut aina, minä en käsikirjoita millään tavalla videoita. Elikkä ne tulee naps. Kamera lähtee päälle ja siitä se lähtee. Niin kun tätäkin videota minä millä tavalla käsikirjoittanut, että tämä puhe tätä. Se liukuu tuolta koko ajan huulia pitkin ulos sitten. Minä en käsikirjoita ylipäätään videota, mitä jotkut videot minä editoin, mutta mitään videota minä en käsikirjoita. Tai ennalta suunnittele, että blä. Että ne tulee yleensä ihan lonkalta. Ja se on se juttu. Ja toinen juttu, mikä on se, niin tällä kanavalla sinä et ikinä tiedä, mitä voi olla tulossa. Voi tulla ihan mitä vaan, milloin vaan, mihin aikaan vaan. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.